Nyt sitä vähän videoa tässä tehdään, kun on niin tuulinen ilma, että mun oli mikki laitettava tähän kameraan, tähän kännykkään kiinni, että kun ääni kuuluu puhtaampi, eikä tää karsee tuuli, mikä täällä on, niin häiritse videon tekoaan. Oli pakko pistää mikki kiinni ja tässä helteessä novelle maistuu, eikö Bon Aktarikin, Bon Aqua, ei novelli, Bon Aqua maistuu ja Jokkut grillailee. Mun takaa paistaa, kato aurinko tuolta, niin meikäläisen kuvaa ei näy ja meikä se on oma lippis tossa, niin ei arskojakaan näy nyt päässä. Että vähän toi auringon häikii ja tuulee ja itse kun laiskottaa, mua ihan laiskottaa. Ihan on toi lorvikatari iskenyt nyt. Mä en jaksa yhtään mitään tehdä. Mä en jaksais postipakettiakaan käydä hakemassa. Mä haluaisin vaan äkkiä mennä makoilemaan ja katsomaan, vaikka kyllä isä osaa tai sitten laittaa pyörimään ton elokuvan, ton Mission Impossible 3-osan, käydä suihkussa ja sitten ottaa rennosti vaan ja vetää naamariin tosta raijuustoa ja hedelmäsanat. Ja niin laiskottaa kyllä, että ei mitään rajaa. Taidan ehkä jättää postipaketin hakemisen huomiseen, kun on näin pirun kuuma, niin ei oikein jaksa. Voimat on ihan finaalissa. Näillä helteillä on voimat ihan finaalissa, ei oikein jaksa mitään, kun laiskottaa vaan. Ottaa rennosti vaan ja katsoo sitten. Jonkunlaisesti tuli muuta, en mä juonut kuin yhden kupin kahvia. Ja aamulla sitten muutamat kupit kahvia naamariin, kun se aamulla pitää se kahvi saada, muuten ei se päivä lähde käynti ilman kahvia. Jos kahvia aamulla ei saa, niin päivä ei toimi ollenkaan. Joo, sillain se vaan menee, jos ei kahvia saa, niin se ei oikeesti. Sitten se päivä ei toimi. Joo, mä kierrän tästä toista kautta nytten, kun yleensä mä kierrän toista kautta. Niin nyt mä meen tästä. Kierrän tästä tämän kentän ohi sitten toista kautta, niin kun se tästä. Mites teillä muilla on toi päivä mennyt? Onko mennyt hyvin? Joo. Kuuma on. Sen huomaa, kun se huokuu se. Ja mulla on mustapaita päällä, jussipaita. Niin kyllä sen huomaa, kun se pistelee tai lämmittää selkään toi aurinko. Ja sitten mulla on vielä noi... Jalassa on noi... vähän niinku reinot olisi jalassa. En mä tiedä onks nää reinot, mutta reinon tyyliset kengät. Ihan kuin reinot olisi jalassa, reiskat ja sukat. Niin hitto kun sukat on ihan hikiset. Hitto niin hikiset kuin olla ja osaa kun hikoilee jalat näissä reinoissa nyt. Kyllä, aamulla ei tullut mitään, mutta nyt kun on kävellyt, niin kyllä ottaa kantapäihinkin. Kun meikään saa sitä lättäjalkaa, niin mä en yleensä kulje paljain jaloin tai millään läpystimillä. Ja sit mua alkanut jo pännimään se uusi mainos, missä että soppaile kesän kuulimpia sandaaleja. Ja kyllä ne sandaalit on sellaisia, että niillä voisi heittää vesilintua tai painaa sinne, missä päivä ei paista. On se kyllä se sandaalimainos kyllä semmonen, että miksi sitä pitää jatkuvasti mainostaa? On mun mielestä ne ei ole kesän kuulimpia sandaaleja. Ei, ne ei ole niitä kesän hittituotteita. No on ihan, mä en rupee kiroilemaan, mutta ne on ihan sieltä ihan, että niillä voisi heitellä vesilintua niilläkin tuotteilla. Ei ne ole kaikille, ainakaan meikäläiselle. Mä en ole mikään sandaalien, oikeesti en ole sandaalin ystävä, en sitten pirullakaan. Mä en sellaisia släpäreitä käytä, mitä armeijassa käytettiin. Ei ilman släpäreitä mennä mihinkään, niin mä en sellaisia käytä. Ja ne e-bookerissa vai mitkä, kun ne mainostaa niitä, että shoppaile kesän kuulimpia sandaaleja. No niin, semmoset, että bootsit jalkaa ja menoks vaan. Näin. Ei mitään varvassandaaleita. Niin lähetellään vesilintua sellaisilla kengillä, mutta sellaista se on.
niistä menee uskottavuus, kun niitä käyttää. Imago kärsii pahasti, kun niitä sandaaleja käyttää. Se ei ole meikäläisen juttu. Ei se ole enää heavy eikä rock, jos sellaisia sandaaleja käyttää. Niistä vaan maine menee sitten. On se muutenkin mennyt se maine, että ei sit ole väliä, miten se on. Mutta joo, mä jatkan tästä kotiin, että mun akku loppuu tässä hetken päästä. Vähän akku loppuu kohta, niin täytyy säästää akkua hetkeksi vielä. Niin ei mulla mitään ihmeempää ollut, että tässä vaan koti on ja tuulee ja mukavasti. Tää tuuli tekee viileeksi, tää tekee mukavaksi tää tuuli. Mutta joo, mä painun nyt kotiin vähän rentoutumaan ja katsotaan taas sitten, mitä tässä tälle päivälle sitten olisi asiaa. Mutta muuten on mennyt ihan jees ja niin kuin mä sanoin tuossa aamusta, että mä sain sinne Kelaan soitettua ja saatua vähän vipinää kinttuihin, että hommat etenee, että se olisi niin kuin nopeasti, se on niin kuin kiireellinen käsittely meikäläisen asioissa, että rahaa tulisi. Ja tällaista. Toivottavasti tulee ja ihan turha meikäläisille enää lässyttää sitä työasiaa, että kun ei palkkatöihin pääse, niin niihin ei pääse. Se on ensiksi 4 kuukauden koeaika ja sitten, jos halutaan palkata vakinaiseksi, niin sit palkataan. Ensiksi se harjoitteluaika ja sen aikana voidaan sitten palkata. Mutta kun pitäisi ensiksi sinne se työpaikkakin löytää ensiksi. Näin. Mut joo. Täytyy katsoa, jos ei tässä muuta keksi, niin täytyisi yrittää saada vaikka tähän videoiden liittyvään sitä jotenkin saada, että missä on just tätä videoiden hommaa. Meikäläinen tykkää tästä justiin tehdä näitä videoita ja puhua ja pälpättää ja tehdä videoita. Nyt tulee, auto tulee. Täytyy mennä tästä varovasti reunassa. Kun näette, niin sieltä auto vaan tulee. Pitää mennä varovasti. Mut joo, nyt mä luikahdan kotiin tästä ja katsellaan me taas myöhemmin, mitä tänään touhutaan tässä. Ei muuta kuin tuulisiin tunnelle, niin